Hei, mä oon Katja, voimavarakeskeinen tunneterapeutti psykoterapeuttisin valmiuksin. Myöskin psykofyysinen kehohengitysohjaaja, opettaja ja laaja-alainen hyvinvointiopettaja ja opiskellut myöskin NLP:tä. Ja näiden lisäksi mä oon opiskellut muun muassa ratkaisukeskeistä terapiaa, skeematerapiaa, valmennusta, tunnetaitoja ja terapeuttisen joogaohjaajan koulutuksen. Ja lukuisia muita kehon ja mielen koulutuksia. Ja näitä kaikkia mä integroin työssäni juuri sun tarpeita vastaaviksi. Mun vahvuuksia on kuunteleminen, läsnäolo, laaja kokemus, asiantuntijuus sekä arvostelemattomuus. Mä oon aidosti, vilpittömästi kiinnostunut susta ja sun tarpeista ja haasteista ja haluan auttaa sua kasvamaan toivomaasi kukoistukseen. Asioita, joiden kanssa on tehnyt paljon työtä ja auttanut muun muassa on kehon kipujen, perhehaasteiden, vuorovaikutusongelmien, masennuksen, ahdistuksen, syömishäiriöiden, addiktioiden, vitkuttelun, tunnehaasteiden ja itse tutkiskelun äärellä. Joten mikä ikinä on sun haaste tänään tai minkä asian äärelle haluaisit pysähtyä, niin lämpimästi tervetuloa. Täällä ollaan. Kiitos.